Eli haastattelussa Jarno Parikka ja aloitellaan hieman sunnuntain pelillä. Eli sulla on pikkuhiljaa peliminuutit lähtenyt kasvamaan loukkaantumisen jäljiltä. Mikäs on pelikunto ennen HJK-ottelua? Joo, no, polvi alkaa olla ihan hyvä, että senkaan on tehty paljon hommia ja pelikunto ja polven kunto paranee koko ajan. Että kyllä ihan innolla odotan sunnuntain matsia ja kyllä mä uskon, että ihan itse alkaa olla jo pikkuhiljaa hyvässä kunnossa. Ne on tosiaan isoja muutoksia, mitä siellä on käynyt, ja tuommoinen varmasti herättää joukko, että sieltä tulee kyllä ihan varmasti semmoinen ärsytetty joukko ja herätetty joukko, että valmentajan vaihdos, niin se ei ole aina pelkästään niin kuin se, että siinä niin kuin syyttää, että valmentaja epäonnistumisesta näin, että se kyllä herättää sitä koko joukkuetta myös, että se usein vaan kohdistuu siihen valmentajaan, joka niin kuin joutuu maksamaan sen hinnan siitä sillä tavalla, mutta mä luulen, että siellä kaikki nyt ei jollain tavalla tiedostaa, että ne ei ole ehkä pelannut niin hyvin kuin heiltä on odotettu, niin mä luulen, että siellä tulee semmoinen varmasti taisteleva ja ärsytetty ja herätetty ryhmä, ja varmaan jokainen pelaaja haluaa näyttää myös uudelle valmentajalle, mutta se on hieno juttu meille, hyvä haaste meille, että hieno päästä pelaamaan HJK:ta vastaan. No, minkälainen VPS sitten nähdään sunnuntaina? No sellainen, mitä on nähty tähänkin asti. Joukkueena taisteleva, joukkueena pelaava, yhtenäinen joukkue, joka mä uskon, että me pystytään erilaisin asein haavoittaa vastustajaa ja luomaan maalipaikkoja ja tehdä maaleja. Että me ei olla niin kuin sillä tavalla, että me pelkästään puolustettaisiin tai pelkästään tietyllä tavalla hyökättäisiin. Meillä on paljon hyviä variaatioita, miten me pystytään pelaamaan, niin mä uskon, että me pystytään niillä omilla vahvuuksilla nimenomaan haavoittaa vastustajaa. Okei, jätetään HJK-peli vähäksi aikaa ja sitten mennään näihin Facebookin kautta tulleisiin kysymyksiin. Eli tästä lähtee ensimmäinen. Olet tekemässä pikkuhiljaa paluuta pelaavaan kokoonpanoon pitkän loukkaantumisen jälkeen. Mitkä on omat fiilikset, miten on lähtenyt pelit käyntiin sekä henkkohte että joukkuetasolla? No joo, eli siinä vähän sivuttiin jo aikaisemminkin, että pikkuhiljaa polvi alkaa olla parempi ja pääsee pikkuhiljaa peleihin mukaan. Ja pelikunto paranee koko ajan, että fyysinen kunto on mun mielestä ihan hyvä ja sen suhteen on tehnyt paljon töitä. Ja pelaamisen kanssa niin se tulee siitä vaan, että pelaa ja luotto siihen polveen ja näin. Ja mun mielestä me on joukkueena pelattu ihan hyvin ja saatu hyviä tuloksia. Me ollaan kärsitty loukkaantumisista ja muista poissaoloista. Silti on niin kuin pelattu hyvin ja saatu hyviä tuloksia. Totta kai parannettavaa riittää. Itsellä myös niin kuin, niin on jotain ihan ok juttuja, mutta kyllä mä niin kuin odotan vielä paljon parempaa peliä, mutta sekin on osittain siitä, että täytyy antaa vähän semmoista aikaa siihen, että pääsee niin kuin siihen hyvään kuntoon. Että välillä se meinaa vähän turhauttaa, jos niin kuin ajattelee heti, että tulee loukkaantumista ja heti pitäisi niin kuin olla tosi hyvä. Että siihen niin kuin sitä itse tähtää, ja sitten jos se heti onnistuu, niin sitten on ollut vähän niin kuin pettynyt, mutta täytyy olla kärsivällinen, itse tehdä vaan töitä, niin kyllä mä uskon, että alkaa pikkuhiljaa tulla paremmaksi ja paremmaksi. Okei, millä pelisysteemillä ja missä roolissa olet mielestäsi parhaimmillasi? No se hyökkäävässä roolissa tietenkin, että varmaan tarkoitetaan tässä niin kuin ihan puhtaasti kärjessä tai sitten vähän siinä hyökkäävänä keskikenttänä, ja mun mielestä molemmat sopii mulle ja tykkään kuitenkin osallistua paljon siihen peliin jo rakenteluvaiheessa, niin ehkä se kymppipaikka tai hyökkäävä keskikenttä tai se toinen alempi hyökkää ja sillä tavalla sopii, mutta kyllä mun mielestä välillä on tosi kiva pelata ihan siellä piikissäkin, että kyllä molemmat roolit sopii ihan hyvin. Kumpi joukkue on parempi, Real Madrid vai Barcelona? Kumpi? No mä haluaisin sanoa, että Arsenal tähän, se ei ollut vaihtoehtona, niin kai se Real Madrid oli eilen aika vakuuttava, niin täytyy Real Madrid sanoa sitten. Palataan taas hetkeksi Vaasaan. Olet alkanut myös valmentaa VPS-junioreita. Kuinka valmennusura on lähtenyt käyntiin ja miltä se on tuntunut ja miten aika riittää? Olen käynyt tosiaan välillä valmentamassa
VPS-junnu, että oli aikaisemmin talvella puhetta siitä ja mä niin kuin itse sanoin, että olisi ihan kiva käydä silleen 1-2 kertaa viikossa, että siinä just se aikahomma, että on niin kuin muitakin juttuja sillä tavalla tässä, että en mä niin kuin halua mitenkään niin kuin silleen korostaa semmoista omaa roolia, että mä niin kuin on pyydetty käymään ja mahdollisuuksien mukaan ja mä sanoin silloin, että semmoinen kerta 2 viikossa, niin olisi ihan kiva käydä ja on, talvella on käynyt ja se on ollut ihan kivaa ja on ollut parissakin eri niin kuin ryhmässä mukana ja olen niin kuin tykännyt siinä, mutta se on mennyt kyllä, täytyy myöntää, että oman niin kuin pelaamisen ja perhejuttujen niin kuin ehdoilla, että ne on mennyt niin kuin edellä ja sitten on silloin tällöin käynyt mukana, että ei se ole silleen ollut aikaa vievää, että en mä tiedä, että jos jossain vaiheessa oli jotain, että tai on joku kysynyt siitä valmentamisesta aikaisemmin, niin eihän mä niin kuin missään nimessä ole minkään joukkojen niin kuin Vepsyn junnujoukkojen valmentajana tässä ollut tai sillä tavalla, että mä oon vaan käynyt mukana auttamassa, että se on ollut se homma ja se on kyllä ollut ihan kivaa, että on tykännyt itse. Miten aika tuoreen futari-iskän arki eroaa arjesta ennen lasta? Pitääkö yöllä heräillä vai hoitaako kauniimpi osapuoli yöheräilyt? No totta kai tuo isoja muutoksia elämään ja on ollut ihan pelkästään positiivisia juttuja, että ihan hyvin on pärjätty, että on ollut oikein kiltisti oltu kotona, niin on saanut nukuttua ja levättyä hyvin, että sille ei ole ollut mitään ongelmaa. Koko tämä puuta pysyy samalla tavalla, mutta hyvin on mennyt. Sitten yksinkertaisesti, montako maalia tulee tällä kaudella? Ja no on aina vähän semmoisia vaikeat sanoa, mutta sanotaan, että 10 tai enemmän. Ja sitten viimeisten pari, eli tulee tämmöisiä muutama nopea kysymys. Maali vai todella hieno syöttö? Maali. Batman vai Spider-Man? Batman. Lempi-TV-ohjelma. Lempi-TV-ohjelma. Niitä on paljon, mitä mä katson. No, Salatut elämät. Lempiartisti vai bändi? Vähän sama kuin äsken, lempiartisti tai bändi. Niitä olisi nyt tosi paljon. Ja tosi on vaihteleva meidän kopissakin musiikkimaku. Että aina kun joku laittaa jonkun biisin, niin osa tykkää ja osa vihaa. Tää on paha. Märkä Simo. Ja parasta tehty viimeiseksi. Kumman kohtaisit mieluummin, 100 ankan kokoista hevosta vai 1 hevosen kokoisen ankan? 100 ankan kokoista hevosta vai 1 hevosen kokoisen ankan? 100 ankan kokoista hevosta.